Vaikuttaako tai täytyykö potkia pelaajien vauhtia, jos katsoo sarjataulukkoa, millä nollataan etukäteisasetelmat, nämä on kuitenkin paikallisotteluja? No ei tarvi missään tapauksessa nollata, että kyllä sen verran kaksijakoinen esitys oli erityisesti tuo Alajärveä vastaan, että ulkopelissä jäi tekemistä ja osin sisäpelinkin, että kyllä me lähdetään omia asioita parantaa ja niiden asioiden kautta lähestyy tätä peliä ennen kaikkea. Ja kaikki pisteet on arvokkaita ja kaikki voitot on arvokkaita, että kyllä pitää hyvin pelaa jokaisessa pelissä, jotta niin kuin kummatkin jaksot pystyy klaaraamaan. Että ollaan nähty tämän vuoden sarjassa hyvin, että moni joukkue ottaa jakson sieltä toisen täältä ja sitten ollaan aina supervuorossa, joka voi käydä miten vaan. Että kyllä tässä pitää ihan kaikkia vastustajia vastaan pelaa kunnolla ja olla huolellinen. No vielä yksi kysymys. Mihin ottelu tänään ratkeaa? Mitä teillä on takaplakkarissa? No kyllä mä luulen, että se voimalyöntien määrä, mitä tänään tarkoitus saada tuon Nurmon kenttään, eli riittävä määrä hyviä laadukkaita osumia rajojen sisäpuolelle, niin mä uskon, että sitä kautta sitten tulee meille riittävä määrä juoksua. Kiitoksia ja onnea peli. Kiitos. Niin, vieressäni on Jymyn pelinjohtaja Jarmo Ania. Tiistaina äärettömän tiukka ottelu Koskenkorvalla, lopputulos 2-1. Kuinka tuo hyvän taistelun jälkeen hävitty ottelu on pureskeltu? No kyllähän sitä tietysti pitää ammentaa ne hyvät puolet, että tosissaan niin kuin sanoit, taisteltiin siellä ja pistettiin kaikki peliin ja yleisö tykkäsi ja me tykättiin, että ainut oli, että piste jäi vaan taas kourahan siitä taistelusta, että tänään täytyy yrittää jatkaa samalla ilmeellä ja taas on 3 pinnaa jaos. Sanoitte tuossa aiemmin, että laitettiin kaikki peliin ja peli-ilme oli hyvä. Oliko ensimmäisen kerran pitkään aikaan joukkueen peli-ilme sellainen, mitä te pelijohtajina olette hakeneet? No joo, siis tämä on aika jännä juttu, että meillä on ollut kyllä vieraspeleissä on ollut hyvä ilme ja hyvä yritys ja muuta, että kotipeleissä sitten en tiedä mistä johtuu, että se on ollut vähän sellaista laiskanläntää ja muuta, niin nyt vähän valmistautumista tähänkin muutettiin ja koitetaan sitä kautta saada se ilme paremmaksi. Eli pitäisi saada muutettua tämä kotikentän etu nimenomaan eduksi eikä paineeksi joukkueelle. No näin nimenomaan, että tuntuu, että tuolla vieraassa on helpompi pelata ja ottaa kaikki irti, että tämä on ollut vähän sellaista pakkopullaa tämä kotona pelaaminen, että kokeillaan, jos tänään kääntyisi. No toivotaan, että siitä yleisöstä tulee se 12 pelaajaa. Onnea peli. Kiitos. No niin, aloitetaan tämä Jymy Vimpeliottelu lehdistötilaisuus. Ensiksi Jere Dahlström, ensimmäinen lyönti, kenttä tyhjäksi 1+3. Kuinka sen jälkeen pystyy vielä nollaamaan tilanteen ja jatkamaan peliä niin kuin eteenpäin? No kyllä täytyy sanoa, että jos ainakin sen jälkeen katsoo omaa peliä, niin ei ole kovin häävisti nollattu. Että vaikka lyönti osui ihan kohtuullisesti, mutta silti sakkas päässä aika pahasti. Mutta tärkeintä on kuitenkin, että tulee onnistumisia tässä vaiheessa. Niin tuon ensimmäisen vuoroperin jälkeen ottelu kyllä tasoittuu tuossa ensimmäisellä jaksolla aika selkeästi. Entä toinen jakso? Oliko tauolla uusia eväitä sitten tuon? Jymy aloitti hyvin 4-0. Ensimmäisessä vuoroparissa sitten kavesti 4-2 ja siinä kun ottelu taittuu. No ei se siinä tainnut heti taittua, että pikkasen tuurilla päästiin alkuun, mutta se oli kyllä hyvä, että Jymy pikkasen sai siinä juoksuja, että me saatiin vähän niin kuin itseä oli pakko herättää, että tässä on pakko pelata, että mitä ei tule ilmaiseksi. Että siitä jo tuossa tauolla pikkasen saatiin tietoa ja hyvin noustiin ja se riitti tänään. Kiitos. Entäs sitten, millä mielellä tämän päivän pelistä, niin kuin siellä oli, että ensimmäinen lyönti tuli kylmät, mutta nousitte kyllä tosi hyvin sitten tuohon ekallakin jaksolla vielä peliin mukaan? No joo, kyllä kaveri antoi meille mahdollisuuden tulla peliin mukaan, mutta ei taas surkeiden kotipelien sarja jatkuu. En tiedä mikä siinä on, että kotona pelataan koko ajan niin kuin kauden surkeinta pesistä ja sitten kun päästään linja-autoon ja jonnekin muualle pelaamaan, niin sitten pelataan kyllä ihan hyvin ja ihan eri ilmeellä. Että käsittämätöntä, että mitenkään niin kuin kotipeli ei niin kuin sytytä tätä joukkuetta pelaamaan. Sitten tuosta oli pelijohtajien kanssa puhetta samasta asiasta ennen ottelun alkua, että pitäisi sitä kotiyleisöstä saada se 12 pelaajaa sinne kentälle, mutta millä se pelaajat saisi sinne syttymään? Onko mitään viisasten kiveä tähän kohtaan? Mitä se vaatii? Yleisöltä vai vaatiiko se pelaajilta?
No voisi yleisesti joskus joku kehu tulla, kun joku onnistunut suorituskin tähänkin peliin mahtuu. Mutta ei se surkeata peliä kotona, että ei siihen mitään. Toinen jakso alkaisi kuitenkin ihan mukavasti. Tilanne oli 4-0 ensimmäisen vuoroparin jälkeen ja tuliko pieni hyvän olon tunne? Sen jälkeen tuli tukku ulkopelivirheitä. No en usko, että hyvän olon tunne kyllä tuli että pelattiin ehkä kauden paras vuoro siihen, että tapahtui niitä asioita, mitä piti ja Matti sai hyvän onnistumisen siihen sitten ja muuta. Et sitten tuli kopparille virhe ja sitten tuli vähän muita virheitä, että itsekin puputin lyönnistä, niin otan omalle niskalleni, että ei saisi tommosia lyöntiä tulla, vaikka hyvä kova lyönti olikin. Eli varmaankin tasaisuutta kaivataan edelleen. Yksi hyvä vuoropari tuon toisen jakson alkuun, mutta sen jälkeen ote kirpos. No sit se kirpos. Ei, yhdestä virheestä se lamaantui taas se sitten meidän hyvä virhe. Onko kysymyksiä? Eli kysymys kuuluu, että oliko se ensimmäinen lyönti täydellinen lyönti? Ei se ihan täydellinen ollut, että enemmän lähdettiin hakemaan sitä, että saadaan se juoksu ja sanotaanko näin, että ehkä tämän kesän kovin lyönti oli kuitenkin. Ja oli kyllä tavoite lyödä vähän enemmän jatkeelle, mutta pikkasen oli poika liian keskellä ja se meni sitten läpi. Terolta kysytään, oliko ranne taitto? Anteeksi, nyt en ymmärtänyt kysymystä. No niin, sitten palkittujen pelaajien jälkeen pelijohtajat pöydän ääreen ja tuossa ennakossa puheltiin painavista lyönneistä. Eka jakso ainakin alkaisi näin. No joo, yksi hyvä painava lyönti sinne tuli, joka sitten meinasi antaa vähän suuntaa pelille, mutta sitten sen jälkeen se kyllä lopahti meidän peli, ettei saatu oikein yhtään hyviä osumia. Ja toisella jaksolla sitten pelattiin pari vuoroa ihan hyvin ja oma herätyksessä antoi sitten, kun tavallaan oli sitten ihan pakko pelata, kun vastustaja meni keulille siinä, että sitten pelattiin pari hyvää vuoroa siihen kuitenkin ja tänään tehtiin tarvittava, kun suoraan sanotaan, että ei ihan hirveästi nyt saatu aikaa tuolla kentällä. Niin kyllä tuon Jeren ensimmäisen lyönnin jälkeen ottelu ensimmäinen jakso varsinkin tasaantui kovasti, mutta toisella jaksolla taas sitten Jymy otti hyvän alun siihen. Herättikö se sitten kuitenkin tänäänkin pelaamaan niistä pisteistä? No joo, kyllä me tuossa tauolla jo vähän puhuttiin, että tämä homma pitää niinku muuttua, että olisi vähän kivempaa tuo kentällä, että se oli vähän hautajaistunnelmaa, että siitä me niinku lähdettiin. Että totta kai sitten oma lisänsä antoi se, että vastustaja teki siihen 4 juoksua alkuun, niin se antoi myös oman sysäyksensä asioihin. No Jamppe, eka jakso oli tosiaan ensimmäinen lyönti heti alkuun, mutta tällä kertaa ei mennyt niin kuin pakka ihan sekaisin. Sen jälkeen tuli hyvä nousu ja ensimmäinen jakso oli sitten lopusta ihan hyvä. No joo, oikeastaan ekalla jaksolla harmittaa se, että oli sovittu paikat ja lyönnit, millä otetaan kotia, mutta kopista on pitkä matka kentälle, että ei aina muista, mitä sovittiin, niin mutta eihän me siihen sitten, se oli hieno se Jeren lyönti ja yksi kun saa itse, niin ei se harvoin sillä pärjää. Entäs sitten tuo toisen jakson alku 4-0 siihen ensimmäiseen vuoropariin, oliko selkeästi sovittu tauolla jotakin vai lähtikö pojat vaan rohkeammin avaamaan peliä? No siis alun alkaenhan me sovittiin, että rohkeasti meidän pitää pelata, koska materiaaliero on kuitenkin niin iso, että eihän me peruspelillä pärjää, niin kyllä me rohkeasti lähdettiin pelaamaan ja hyökkäämään. Ja Teedon lyönti oli se, mitä sitä rohkeutta haettiin ja siitä, että se näytti jopa hyvältä 4-0 tilanteessa, että päästään tästä oikein taistelemaan. Kysymys kuuluu lehdistöstä, että onko Rannetaitolla joku uusi nimi? Kumpi vastaa? En tiedä. No mä voin sanoa, että mä oon kanssa niin vanhaa sukupolvia, että mä tiedän sen. En tiedä. Puhuuko se näille klopille, niin kuin Rannetaitosta? Ei. Mikä se uusi nimi on? Se on varmaan sellainen kuin kakkoraja kääntö. Onko muita kysymyksiä? Jos ei, niin virallinen osuus loppuu tähän. Kiitos pelijohtajille.